ja kello on aivan kohta 11:05. Tuloa maailman keskipisteeseen. Turkuun. Aivan, mutta porilaiset on myöskin mukana, sen takia sä voitkin, Jummi, kertoa, mitä me tänään tarjoilemme kello 13:45 asti. Nyt ei nimittäin kannata muuta kuin pitää radio auki. Nimenomaan meillä on todella mahtava ohjelma. Meillä on vieraita, niin kuin tapana on, ja soittelemme levyjä välillä. Meillä on ensimmäisenä vieraana paikalla jalkaväen kenraali Adolf Ehrnrooth Turun kaksikerrasta. Hyvä kuulija, tiedättekö, että tänään voidaan onnitella, Raimo ei tätä itse tiedä, nimittäin Turun Sanomissa on uutinen, että Raimo Häyrisellä on myönnetty opetusministeriön kultainen ansiomitali kullatuin risteen. Onneksi olkoon, Raimo. Ja turkulaisten äänillä sinut tehtiin myöskin valtakunnan pääselostajaksekin. Tuli nyt tuutin täydeltä. Sinähän nyt pidä näistä onnitteluista, mutta me turkulaiset ja tämä Turun radion alueen kuuntelijat haluamme onnitella sinua. Sinä olet jo melkein puoli turkulainen. Joo, kyllä. Ihan täyttä päätä. Sen mä sanoisin vaan, että ristit yleensä pannaan pääpuoleen, mutta nykyisin enää miehiä ei panna raakahöylätyn kakkosnelosen väliin, niin pannaan ihan lastulevy ja se on paha. Kuule, Raimo, sopiiko jossain vaiheessa ohjelman välistä, kun johdat tätä lähetystä, että kerrotaan muittenkin nimet, että sinä nyt ainoa, joka turkulaisten nimet. Myöhemmässä vaiheessa täällä on paljon hyviä nimiä. Toosat auki ja traktorit kiinni. Ja nyt satulasta pois ja kotiin mamman viereen kuuntelee Turun radiota. Tämä on näin, ja koska meillä on ensimmäinen vieras kenraali, niin soitamme John Philip Sousan, maailman parhaan marssisäveltäjä. Marssin tämä on vuodelta muuten muistaakseni 1886. Tarkistakaa Tekniikan museosta, ellette usko tätä. Washington Post. Meillä vielä muitakin ihmisiä takataskussa. Niin, meillä on toimitusjohtaja Keijo Ketonen, joka tulee lausumaan totuuksia Länsirannan rakentamisesta. Sähän sen paukautit. Siisitä olla.
Tänne vaan nopeasti studioon. Montaks tuntia se on varannut sieltä länsirannalta? En tiedä. Siellä on kulma vieraspaikkakuntalaiset ovat valtaamassa tätä. Voi, se on paha juttu. Taito Tuunaselta sulle paljon terveisiä. Kiitos. Se saat edelleenkin Turussa edustaa Taito Tuunasta kaikkineen päivineen. Loistavaa. Sitten meillä on Lauri Törhönen. Kuule, kukas tää Lauri on? Oi, elokuvaohjaaja. Sä käyt huonosti elokuvissa, sä katselet niitä kaiken maailman taivoskanavia. Nimittäin viime sunnuntaina Turun Sanomissa kerrottiin kulttuurihyenoja ja elämääkin suurempia kriitikoita. Miten käy arvostelijan arvostelijan? Ja siitä me keskustelemme Törhösen kanssa tuossa 12 jälkeen. Mutta tänne saapui niin viehättävä naisihminen, että kenraali oli heti myyty. Mä luulen, Päivi Kiiski. Aivan. Tiedätkö, mitä Päivillä ja mulla on yhteistä? Siis hän on Rovaniemeltä tullut. Joo, aivan. Et tiedä. Me ollaan tiedä. Molemmat von Heidegenillä synnytty. Joo, tästä tuli muuten mieleen, että torstaina on siellä von Heidegenillä juhlapäivä. Oletko sinä paikalla? Kuule, ei mulla ole nyt mitään asiaa, vaikka onkin viimeiset näytöt kaupungissa. Etikö te on niin kuin silloin sama, se täyttää 100 vuotta, eikö se näin ole? Suurin piirtein joo. Joo, ja se et ole paljon kasitalle. Ei, no ei. Mitä otetaan toisa tauki vielä tulee tykistökeskustelu. Aivan, se tulee aivan hetken kuluttua. Me soitetaan vielä toinen kappale ihan vaan sen kunniaksi, että yleensä saadaan vähän musiikkia ja marssimusiikkia. Ja tämä seuraava asia on sitten nimeltään Gladiator, eli gladiaattori ja sama mies John Philip Sousa asialla. Jalkaväen kenraali Adolf Ehrnrooth, tervetuloa tähän meidän lähetykseen. Kiitoksia paljon. Minä esitin teille omasta albumistani semmoisen valokuvan, joka minulla on hyvin läheinen siitä syystä, että minä polvihousupoikana seison siellä armeijan miesten keskellä ja te varmasti tunnistitte itsenne keltaisin laatoin silloinen Eversti. Mitä teille tuo Tyrjän muistomerkin paljastustilaisuus tai itse taistelupaikkana Tyrjä tuo mieleen? Se tuo paljon mieleen. Ei itse Tyrjä, sillä silloin makasin jo haavoittuneena 6 kuukautta. Joudun sairaaloihin. Haavoituttuani vaikeasti Tyrjän taistelujen Kurkelonjärven kannaksella. Mutta Tyrjä nimenä on minulle hyvin rakas, sillä näiden taistelujen mukaan annettiin jalkaväkirykmentti 7:lle nimeksi Tyrjän rykmentti.
Minä joudun sitten palattuani sotasairaalasta 42 helmikuussa Rykmentin sijaiskomentajaksi Armas Kempin lähdettyä pidemmälle lomalle ja sitten vakinaiseksi komentajaksi tammikuusta 43 alkaen. Ja tämä rykmentti oli minulle kaikki kaikessa. Joudin sitä asemasotavaiheen aikana, tutustun sen poikiin, johtajiin, mainiot taistelijat, ja johdin sitä kesän 44 vaikeissa torjuntataistelussa niin Siiramäessä, niin Äyräpäässä ja viimeksi Vuosalmella. Osoituksena silloin syntyneestä aseveljeydestä saaneen kertoa, että kun täytin 9. helmikuuta 85 vuotta, niin pyysivät aseveljet järjestää aseveli-illan tänne Suomen Turkuun seuraavana lauantaina, eli 17. helmikuuta. Sinne oli tullut yli 150 aseveliä ihan Sodankylää myöten ja Pohjois-Karjala, Pohjois-Savo, Pohjois-Savon rintapitäjistä. Se kai osoittaa, että aseveljys elää tässä rykmentissä. Ne oli loistavia poikia. Hän, joka tuli Sodankylästä, on myöskin aika tuttu mies. Hän on nimittäin kirjailija Veikko Haakana, joka myöskin tämän tilaisuuden jälkeen kirjoitti Aamulehteen Haakanan tapaisen pakinan, joka oli aika mielenkiintoinen, hauska. Ja pääpuhujaksi oli akateemikko Matti Kuusi. Minkä takia akateemikko? Silloin kun taisteltiin, hän oli Tyrjän rykmentin valistusupseeri. Niin kuin hän itse sanoi, epäsotilaallinen, mutta siitä ei ollut mitään estettä. Minä sanon aina, että Matilla oli sellainen kyky puhua miesten kieltä, se meni perille. Niin, herra generaali, minä huomaan, minä otan tuon albumin tuosta pois. Siinä oli monta maineikasta soturia. Minusta se on siinä mielessä hauska, että minä olen polvihousuissa siinä. Siinä on generaali Pappa Laatikainen tuossa paljastustilaisuudessa, ja pappa oli jo ottanut, kun hänkin oli silloin täyskenraali, niin hän oli ottanut tuommoisia kenraalivapauksia. Hän oli rähinä remmi auki. Tämä kenraali Pappa Laatikainenhan taisi sodan aikana, silloin kun te olitte majurina ja everstiluutnanttina rintamalla, niin tulla hyvin tutuksi mieheksi. Niin, kyllä hän oli tuttu mies. Minä voin kertoa, että 44 keväällä, kun Laatikaisesta tuli armeijakunnan komentaja, hän vieraili myöskin minun rykmentissäni. Ja minä vein hänet kuuluun Sevastopolin tukikohtaan, jossa oli aika ahtaat, eli kapeat taisteluhaudat. Hänellä oli niin kuin usein niillä korkeilla herroilla vähän liian paljon sviittiä mukana. Naapuri heti huomasi tämän ja rupesi kuulumaan granaatin heitinten tuon lähtölaukauksia. Minä sanoin silloin kenraaliluutnantti Laatikaiselle, että nyt on paras kiirehtiä suojaan, korsu on aivan lähellä. Hetken kuluttua kuulin takaa, tulkaa auttamaan pojat, minä olen jäänyt mahasta kiinni. Se oli kova paikka tämä, mutta me jatkamme tällä samalla kanavalla. Meillä on vieraana jalkaväen kenraali Adolf Ehrnrooth ja me kuuntelemme Suomen puolustusvoimien parhaan rykmentin, nimittäin tämän soittorykmentin esityksenä nyt kappaleen Sotilaspoika. Thank you.
22:11 jalkaväen kenraali Adolf Ehrnrooth on meillä vieraanamme. Tämän päivän tilannetiedotus 50 vuoden takaa rintamalta kertoi, että Taipaleella käytiin kovia torjuntataisteluja ja minun vaimoni isä haavoittui Salmenkaita-nimisessä paikassa, joka oli siellä Taipaleen lähistöllä myöskin. Niin vaikeasti, ettei enää koskaan oikeastaan ihmiseksi tullutkaan, vaan hänestä tuli 100-prosenttinen invalidi. Meille jäi aika paljon talvisodan jälkeen invalideja. Herra kenraali, minkälainen ajatus teille tulee siitä tilanteesta, kun tuo talvisota oli hyvin vaikea, varusteet olivat heikot ja taisteluhenki oli kova. Nämä ihmiset, jotka silloin siellä menettivät kuka sisältään, kuka ulkonaisesti jotain, ovatko he nykyyhteiskunnassa saaneet sen takaisin? Onko jotain sellaista, mitä me nuorempi sukupolvi olemme voineet korvata heille? Sanoisin, ovat saaneet, mutta sodan jälkeisinä lähivuosina eivät saaneet. Se oli aikaa silloin sotien jälkeen, jolloin sota veteraani, sota invaliidi, isänmaa ei ollut kunniassa. Puhuttiin pelkurimarsalkastakin, kunnes Mannerheim ristin ritarit pyynnöstäni niin nousivat vastarintaan moista puhetta vastaan. Nyt on kaikki muuttunut. Olen sitä mieltä, että nuorempi sukupolvi arvostaa sitä työtä, mitä tämä taistelevan Suomen sukupolvi teki heidän hyväksi. Ei tarvitse olla kovin viisas, jotta en sanoisi jälkiviisas, jos haluan sanoa. Meillä on riittävästi nähtävä, minkälainen on ollut tilanne sellaisessa maassa, joka syystä tai toisesta ei pystynyt, ei halunnut, ei voinut puolustautua ja varjella vapaa isänmaata ja kansallista itsemääräämisoikeutta. Tällä minä tarkoitan Baltian maita. Onko vielä joku niin naivi, jotta en sanoisi tyhmä, että hän luulee, että Suomen kohtalo olisi ollut toinen, jos me olisimme heittäneet asemme ja sanoneet, me haluamme vain elää rauhassa. Minä olen varma siitä, että silloin ei itsenäistä Suomea olisi olemassakaan. Ehkä me nyt, niin kuin Baltian maat, kovasti puhuisimme nuoren itsenäisyyden palauttamisesta. Vaikeita oli aikoja silloin sotien jälkeen, mutta nyt kunnioitetaan taistelevan Suomen sukupolven meidän nuorempien sukupolvien hyväksi tehtyä työtä. Se on väärin sanoa, että hävisimme sotaa. Me maksamme korkeat lunnat, niin kuin toimittaja sanoi, niin haavoittuneina, niin kotinsa menettäneinä, niin kaatuneina. Mutta pääasia, jonka takia me sanoimme, että nyt soditaan, kun päälle karrataan, oli se, me haluamme säilyttää Suomen itsenäisenä, me säilytimme. Emme ole siis hävinneet sotia, mutta korkeat lunnat maksettiin siitä. Näin on, herra kenraali. Tässä tulee minulle mieleen sellainen omakohtainen kokemus. Minulla on erittäin hyvä ystävä Saksassa, joka on lääkäri ja hänen vaimonsa on opettaja. Joskus mietimme perhepiirissä, kuinka paljon sota on vaikuttanut meidän ikäpolveemme. Tämä saksalainen lääkäri menetti sodassa isänsä, hän on siis sotaorpo. Hänen vaimonsa isä oli yksi niistä 104 000, jotka jäivät Stalingradissa vangiksi
Ja yksi niistä 3000, eli toisin sanoen 99% kuoli sotavankeudessa näistä miehistä, yksi näistä 3000, joka palasi. Minun vaimoni isä jäi 100-prosenttiseksi sotainvalideksi. Minun isäni haavoittui vaikeasti jatkosodassa. Näin ollen ne arvet ikään kuin siirtyvät tuleville sukupolville. Milloin teidän nähdäksenne me pääsemme sellaiseen tilanteeseen, ettei tällaisia arpia enää olisi olemassa? Milloin me pääsisimme sellaiseen vapaaseen tilanteeseen, että pääsisimme kansojen välisiä asioita, vaikkakin armeijat ovat olemassa, ratkomaan niin, ettei aseita tarvittaisi? Nyt minä annan hyvin lyhyen vastauksen. Meidän silloinen vihollisemme oli Neuvostoliitto. Kun Neuvostoliiton korkeat johtajat käyvät laskemassa kunnioituksen tunteen seppeleensä kaatuneiden sankarien muistomerkille Hietaniemen sankarihaudalla, silloin minä luulen, että on ensimmäinen näyte siitä, että nyt ovat arvet umpeutuneet. Ei käydä. Ne laskevat Paasikiven ja Kekkosen. Hyvä on. Mutta minkä takia ei lasketa kaatuneiden sankarivainojen muistomerkille, niin kutsutelle isolle ristille, sitä minä en ymmärrä. Ovat kai heiltä jääneet lukematta, mitä Runeberg kirjoitti kaunissa runossa ja joka päättyy, mut hauta kaiken sovittaa. Tässä myöskin, hyvät kuuntelijat, huomaatte, että kenraalit eivät koskaan mene eläkkeelle, he siirtyvät reserviin. Ja jalkaväen kenraali Adolf Ehrnrooth on täysiverinen sotilas. Minä kiinnittäisin vielä huomiota siihen, että teillä oli näitä kovia paikkoja. Siirränmäki, Vuosalmi, Äyräpää, suuria torjuntataisteluja teidän miestenne kanssa. Tiedän myös, että olitte henkilökohtaisesti hyvin rohkea sotilas. Olitte aivan ase kädessä puolustamassa konkreettisesti etulinjassa. Miten te määrittelisitte ihmiselle rohkeutta? Eikö teillä ole sellaista tunnetta kuin pelko tullut koskaan mieleen? Kyllä tuli. Moni on kysynyt nimenomaan tätä. Minä sanoisin, että jokainen pelkää, mutta täytyy pystyä tukahduttamaan sitä pelkoa. Jos on tärkeä tehtävä toimia kanssaihmisten johtajana, elikkä komppanian päällikkönä, pataljoonan komentaja, minä rykmentin komentajana, täytyy asettaa ennen mahdollista pelkoa ja omaa suojelua, täytyy asettaa kokonaisuus. Jos minut on kelpuutettu johtamaan näitä alaisiani poikia, tuhansia niitä hän oli, niin jos minä pelkään, niin ei siitä taistelusta tule kerrassaan mitään. Minä kysyin kerran eräältä mieheltä, kun hän sanoi, että en voi enää lähteä sinne Vittiaan. Minä sanoin hänelle, että kyllä kaikkien täytyy. Hän vastasi, helppo se on herra Everstin sanoa, kun koko rykmenti tietää, ettei Eversti pelkää. Minä sanoin, että pelkää. Jokainen järkevä ihminen pelkää. On kyse vaan siitä, että osaanko minä tukahduttaa sen ja ajatella pääasiaa, eli johtaa näitä kansaihmisiä. Herra kenraali, kun täytitte 9. helmikuuta 85 vuotta, saitte tavattomasti onnitteluja. Kuulin, että olitte myöskin saanut onnitteluja koululapsilta, jotka olivat itse kirjoittaneet nimensä satoja nimiä. Herra kenraali, haluaisin kysyä teiltä, että millä lailla te koette kokeneena ihmisenä tänä päivänä? Onko vanhemmat ja isovanhemmat pystyneet siirtämään vanhempien asenteita meille nuorille, meidän lapsillemme ja lastenlapsillemme? Se on hyvin vaikea vastata. Löytyy niitä, jotka ovat pystyneet, mutta valitettavasti löytyy varmasti niitä, jotka eivät ole.
Se on nimittäin sillä tavalla, että tähän vaikuttaa niin äärettömän monta asiaa. On luonnollista, että mitä enemmän äiti ja isä kotona voi kasvattaa lapsiaan ja katsoa, että tietyt arvot, mitä meille suomalaisille ovat tärkeitä, pysyvät kunnossa ja kunniassa, silloin tämä käy. Mutta me tiedämme myöskin, että nykyään niin harva nuori isä ja nuori äiti voi näin tehdä. He ovat työssä, lapset ovat jossain suuren lapsijoukon ja toivoisin, sen takia sanon, hyvien johtajien, kaitsijoiden, mutta ei ne ole mitään. Ei ne ole verrattavissa isän ja äitiin, joka luo tämän hengen. Minun täytyy sanoa, että kun menin itse naimisiin 54-vuotiaana ja sitten syntyi lapset, kun olin 56, 8 ja 60 vuoden ikäisenä, minulla oli tilaisuus omistautua 100-prosenttisesti lapsille. Ehkä olen saanut jotain palautetta myöskin siinä. Olisähän minä voinut pyrkiä työhön päästyäni eläkkeelle, mutta ajattelin, että siellä on niin suuri ja rakas joukko. Ne kolme pientä, minä yritän nyt antaa heille se, mitä olen saanut omalta äidiltäni ja myöskin isältä, vaikka hän oli hyvin varattu ihminen. Tämä on, ei ole ehkä kaikkien ymmärrettävä, ja mutta minun täytyy käydä työssä, meidän täytyy käydä työssä, missä lapset silloin ovat. Niin, se on se. Se on juuri se. Siitä se on kiinni, niin kuin sanotaan, onko lapsen kasvatus ja hänen ohjaaminen selville vesille, raiteille parempi kuin rahojen kerääminen. Ehkäpä me olemme tulleet siihen tilanteeseen, että kun ajattelemme niin lapsissa ja seuraavassa sukupolvessa ja kaikessa on tulevaisuus, siis voimme katsoa ikään kuin hymyillen eteenpäin ja myöskin hyvin luottavaisena tulevaisuuteen. Kyllä minä olen samaa mieltä. Tilanne on huomattavasti muuttunut. Minä, niin kuin tässä sanottiin, sain kauniin syntymäpäivän lahjan Väinö Aaltosen koulun oppilaita. Se oli todellakin, tuli kyynelet silmiin, kun koulun johtaja Antti Lehtinen ja kaksi kansallispukuun pukeutunutta nuori tyttö ja nuori poika siellä vastaanotossa ojensivat tämän minulle.